No joo, tervehdys. Siinä on Teslan jarrupalat, kun jarrulevyt odottaa asennusta ja ne on vielä pussissa ja niissä on vielä rasvat päällä, suojarasvat, että nämä oli aika urilla ja sitten tää vasen puoli oli semmonen, että se jumputti jo, niin oli aika kierro, niin laitetaan sinne uudet sitten. Hyviä kuuroja, ainakin peltikatto puhistuu tuolta talosta, mutta ei se sinne halliin sada. Täytyypä lähteä sinne sitten ne levyt vaihtamaan, niin saadaan sekin projekti hoidettua. Mulla on tämä käsi vielä teepattu, niin onneksi minä sain sitä apua. Joo. No niin, nyt hypättiin jo tänne korjaamolle sitten tässä minun ex-työkaveri Aleksi, se joskus sillä bussivideolla vilahti. Silloin tästähän on jo monta vuotta. Käytiin hakemassa sieltä talvisäilystä. Joo, tää on 4-piste nosturi, me laitetaan nuo nostopalat tuonne alle. Ja sitten nostetaan autoa ylös. Täytyy varmaan varmaan tuo luukku, pitäisikö se panna sitten kiinni? Kato vielä läpi nämä. Joo. Aleksilla alkaa huomisen jälkeen huomenna lauantaina kesäloma ja elämä muuttuu ranttaleksi. Täällä varmaan luukko on jarrulinit ja nämä. Joo, no se kotelos. Onhan se jännä verrattuna semmoiseen polttomoottoriautoon. On. Takavetossa esimerkiksi tai nelivetossa, kun ei ole kardaanit eikä jakolaatikoita. Eikä jakolaatikoita. Mitäs täällä? Siellä on jotain niitä sähköjuttuja. Ja ohjaus varmaan. Niin, moottori, etumoottori. Niin. Ekumoottori. Niinhän se totta. Olisiko tämä hyvä? Sullehan minä otin hanskat, mutta itsellä en tee. Tää muista kummin päin tulla. Niin. Pistää ne vaan silleen, että kummalle. Niin, että jos paat ne niinku noin ja se toisen päälle, niin siitähän ne tullaan. autoropissa miten puhas moottori. Niin on, ja työkalut kiiltää. Niin. Uikunen aukeaa vaan nätisti näihin uudessa. Kyllä tää kestää. No niin, nyt onkin jänne. Joo, pistettiin tuo satulla tuonne nipparilla kiinni vähäksi aikaa ja nyt sitten otetaan tuo lukitus ja toivotaan, että se lähtee. Eihän se näin uudessa autossa ole jumia. Se on näin. Kyllä nyt jännittää. Tää joku jännitysmusiikki sitten. Niin, täältä. Ei mitään. Se on joku lukitus aina välissä. On näköjään. Siinähän se olisi. Korvat särkkyy. Ei se tarvii lyödä kerran.
Niiden palojen mukaan. Niin. Nyt vaan sinne varmaan ruiskutetaan sitä ainetta. Se nimittäin värjää vaan. Niin, eikä lähde millään. Niin. Ei tarvii sitäkään vaihtaa, että sekin taisi olla oikein koko. Ei tähän tervaspäreitä väliin. Tuohon ruuvin väliin. Ei, siinäpähän seuraava avaa. Se on jumissa. Laitetaan tossa. Laitetaan, niin se on helpompi avaa. Se on PNV:stä. Ainakin jumissa. Oho. Oho. Tämä on pyyvys. PNV:ssä jummis. Hyvä. Se riittää. Mulla ei tuota ole tällä hetkellä kotivarastossa ollenkaan. Nyt. Varmaan pystyy. Tuskin tarviikaan. Ei tarvi. Mitä? Ei tarvi. Ei kokeilut tarpeeksi. Niin, tässä levyssä on mekaaninen tämä kulutuksen ilmasi, eli tämä rupeaa ottaa tuolta tuo pellin kärki sitten näkyykö se siellä? Pellin kärki rupeaa ottamaan sitten tuonne levylle kiinni, kun se alkaa olla pala lopuillaan ja sitten siitä alkaa kuulua semmonen epämääräinen kiihdytys. Ja sitten jos ei sitä tiedä, niin sitten ihmettä, että nyt on joku isompi vika tässä autossa. Mutta se on liian kallis sen Tesla-huolkoriin. Niin. Joo, nämä meni taas. Joo. Toinen pohja on. Kun joissahan kato sitten, kun se on vaan tapit ja sitten siellä on liuut. Ja sehän on vaan niinku toisella puolella noissa. Niin se on. Pemarissa. Niin. No niin. Vähän liian syvälle. Se sattuu, jos menee liian syvälle. Eikös näihin laittaa? Niihin liukuihin voisi kyllä kans laittaa. Joo. Se on varmaan sillä kans kohdalla. Hyvä. Tämä. Ja toi tulee alapuolelle, tuo eiks tuukki? Sepä sopi siitä väännetty, joo. Eiks tuu näin? Tää tuli tää käyrä tänne ala. Kanto sitä. Tää tee haavoa minun sormen. No muutenkin on raihana. Paina. Menikö se sinne toiseen? Meni. No niin, se tuli aika nopeasti, vaikka ei ole ennen vaihdettukaan. Mutta se auttaa, kun siinä on ne pinnapultit. Jos auttaa.
teleho. Joo. Koska on ollut jälkikiristyksen paikka. Vähän muutenkin, koska sillä sähkömoottorilla jarruttaa, niin pitäisi aina välillä. Niin, tulla se kolikon toinen puoli. Niin, no jos sen käytän, niin sitten ne on kyllä varmasti jumissa. Nyt se on tekijä. Onko se miten hapettunut sitä kesken? On ne vähän. Ehkä niitä pyöräyttää. Joku työtaso pitäisi olla, mihin tätä työkaluja aina tarvitsee. Kyllä. Mulla on semmonen koton tallissa semmonen niitä pieniä timpurinpöytiä. Joku semmoinen. Mikä on niinku kasaan laitettava, niin semmonen mulla on aina. Sitten jos mä tarviin jonkun laskutason niin sanotusti. Koko pussi. Ai että kun ne aukeaa vaan hyvin. No niin, very good. Very good. Se puhas varmasti tuo pohja. Niin kyllä, että se ei tarvitse. Tässä ei lukit. Onks tuo nyt hyvä? Otan innolla, minkälainen video tuli. Ihan kars. En minä nyt sitä testiä. Nakki jäi. Kohta on taas sairaalassa. VIP-asiakas. Aina meikällisen seurassa. Hmm. Paskeeko se niin? Meni helvetti. Eka aina. Ja toka.
On muuten vähän niinku suklaata olisi. Kun se oikein päin on. On. Mä otan siihen nyt puolelle. Ja kökytetään sormen päällä. Ohi. Ha? Sormen päällä. Aika hyvin. Se on siinä. Onko ne nyt jo pois? Ei oo vielä hakattu ihan. Tämä näyttää jo melkein. Se on melkein, joo. Mut tuo ei. Nyt näin pois. Hyvä. Noin. Siinäpä se. Päivää. Joo. Tää on kohta. Kohta vaihdettiin levyt, jarrulevyt, niin pääsi ihan kohta. Niin. Jo filmattiin tämä, kato, niin on sitten, jos ei muista huomenna, että miten se kävi, niin sitten Joo. katso. Joo. Joo, toinen puoli vaihdettiin ja nyt tämä toinen puoli ja se on siinä. Oli kierrolevy, niin se jarruttaa sitä ton jumpa. Joo. Niin. Kyllä. Jos mulla on se momentti ampua, niin... Siinäpä se. Seuraavaan videoon taas. Heippa!